öljypohja. Tässä nyt ei oikeastaan kaapi tuolla pahvipalasella niin löytynyt paljon mitään. Mut jotain kuitenkin, eli kun siinä on tuo imupuoli tuossa aika lähellä keskelle kuuvaa, niin tossa on magneetti ja tässä on se löntti siitä. Niin jos tämän nyt tuohon asettaa, niin huomataan, että se on magneettista mönjää. Elikkä tuon verran siellä on jotain hilpaa aikojen saatossa tullut, mutta ei sitä nyt tuon enempää. Ja sitä nyt on voinut tulla jostain.